Pistin toi kuva. Tuolla on tuo linnunpaska, niin vähennä sitä. Haluaisitko sä kertoa vielä jotain? Omasta elämästä tähän vähän. Kiva on ollut. Odota, Mene siihen köyden päälle, silleen että jalat molemmin puolella. Joo, ei kiinni. Niin, et se on mun haaras. Eikö niin, hei, paljon sä painoit? 22. Eikö se ollut 80? Nää 70 väliin. Sit jalat vähän lähekkäin kantapää selkeästi yli reunasta. Just noin hyvä. Voin mä nojaa. Joo, ei se tarvitse, älä nojaa tähän ollut. Kirjakuva. Voin mä nojaa nyt tähän. Tolle. Nyt sun auto. Se ei tähän ei tarvitse nojaa. Se on vaan tuolla putossa. Oho, nyt meni muuten väärä. Tästä vaan kiinni. Joo, onko kiva, että on? Kyllä, aina mennä vaan. Et kuule alhaalta. Niin. Pitikö se olla sivusta vai haaroista köys? Valmista! 1, 2, 3! Voi olla mä kevät. Ei nättiä! Millainen ilma? Mä en sitä saanut näin.